Insta-konsernin strategiassa on 3 keskeistä elementtiä. Ensinnäkin olemme kasvuhakuinen yritys. Hyödynnämme perheyrityksen omistajuuspohjaa pystyäksemme panostamaan kehittymiseen ja kasvamiseen tulevaisuudessa. Meidän tavoitteena on kasvaa 10% joka vuosi yli ajan hyvällä kannattavuudella. Toinen keskeinen elementti on turvalliset ja kestävät ratkaisut asiakkaillemme. Ja teemme sen hyödyntämällä vahvaa vastuullisuuden ja turvallisuuden kulttuuria ja tarjoamalla merkityksellisen työpaikan meidän työntekijöillemme. Kolmas keskeinen elementti strategiassamme on monialainen syvä osaaminen. Meillä on laaja teknologiaymmärrys ja pystymme tarjoamaan asiakkaillemme luovia ja luotettavia ratkaisuja. Näillä 3 keskeisellä elementillä me Instana pystymme toimittamaan asiakkaillemme ratkaisevan vaikutuksen.